Settingistä kaiken näköjessä. Niin, ja väristä näkyy. Joo, nyt sä laitat ne värit. Äsken mä olin silleen, samat värit, Mikä tämä on? Se on kanta-asiakaskortti Klausukseen. Okei. Ollaanko me ready? Okei. Onks kaikki? Joo. Joku vielä keskustelee jonkun naispuolisen henkilön kanssa. Minä. Selvä. Ready. Elikkä... Jesse on mutella, kysymysmerkki. Kyllä mä toin. Se on. Okei, Jesse on mutella, tässä näkyy Enter the Game. Ei kun mä puhun. Noniin, sit Team Comp. Mä pikkaan Lucian. Hahmoja. Mä läppään Faran. Meillä on Lucio Farah, me Reaper 2 tankkia. Reaper tarvitaan Lijiangissa. Control C. Me otetaan varmaan vaan yksi Lucio, koska ei voi oikein lagin. Joo. Mahdollisen lagin kanssa. No meillä on kaksi. Ei, nyt Haluat- mulla on ihan haluat- decent Reaper. pingi tällä hetkellä. Mut mä pikkaan silti Lucian. Impi. Haluatko pelaa Reaperia? Meillä on tällä Reaper, kun mä sanoin sitä kanssa. Jompikumpi pelaa. Roadhog. Mitä työ haluutte nyt sitten? En mä tiedä. Mä inhoan tätä mappia. Sitten supportti, Reinhardti. Pontus. En mä tiedä, olisiko tupla supportti hyvä vai tupla tankki mieluumminkin. Tai molemmat Sarja jopa. on mun mielestä tosi hyvä. Kyllä se molemmat Sarja. Mut minkä mä ottaisin Sarja. supportiksi? No. Mä otan vaan tuppasarja. Tuppasarja, se on vitu. Broken. Mut se meillä on 3 tanskia. tankkia. Minkä mä otan? No osaat sä pelaa Soldierin vai Roadhogin? Soldier olisi hyvä, Ota Soldier. jos osaat. Joo, let's go. Kun jumata alkoi jo. Niin onks tää nyt tärkeitä pelejä? Joo. Onhan nää semi-tärkeet. Mulla on varmaan ylhäällä. Ja tulee täältä. Täältä. Tarjolla väl. Paralla väl. Eri talo väliin. Ottakaa oikeat meidän takaa, niin teillä on... Pysykää vaan pointilla, Pysykää para. pointilla, jos... Sit fokusetaan Para on. Pysykää täällä. Spam mikä damagea sinne vaan. Varo vasemmalla, niin Loho vasempäin. Mulla Sarja. Lohopelle, Winston. Sarja vitsin lovel. Winston kuoli. Nice. Lucio kuoli. hyppii taas. Vaikka me MP. Varo, pommi. Lohopelle, Lucio ja Varo. Lucio down. Takapointti. Sarja on low. Ihan sairaalla on Tracer. Voi vitsi, toi blokkas se just. Mä sain sarja. Mulla on ulti nyt. Takana Tracer. Mulla on Seippäs alas. Ei. Älkää pistäkö liikaa miehiä se Tracerin perään. Joo ei. Mulla on ulti. Max 1 ylhäällä. Mä voin aloittaa ylhäällä. Tuukka sinne ylös. Ne otti Fara. Mä sain niin... Joo, niillä oli äsken se Fara. Soldier pitää tappaa Faro. Nice. Jäji. Fuck, myöhään voi... Ei se mitään. Droppi, mutta... Ainoastaan... Minne se edes tulee? Joku pointti. Granite Mulla on kills. Low HP Tracer. Pitäkää vasta pointtia, älkää menkö liian pitää. Joo, point. Meillä on vielä 3 ulttia. Offensive ulttia. Tää tulee. Yhdessä on. Hyvä, saatiin hyvä. Ylhäällä porukkaa. Hyvä. Aus. Nice. Imbi vetää. Hyvä. Imbi popping off. Imbi. Mä jäin sieltä Tracer-ultiin. Mä olin ihan oikeet, kun mä sanoin, Tracer, missä se on? Tosiaan. Mulla ei Tracer on meidän vasaspäin, tulee oikeat takaa. Fara. Winston, niin siellä on sarja lovel. Mulle ei lagaa nyt, mulla on ihan normi pingi nyt. Ylhäällä Tracer. No semilovel, varokaa sitä. Winston rake. Niillä on beat. Hapina mun päällä. Paskakaa apina. Apina on. Para. Nice. Droppa toisen biitin. No voi vittu. Odu. Oho, hiiliksi raketis suoraan Odu. naamaan. Soli, Nice. hei. Nice. Jeji. Tää oli hyvä. Joo, siis mä diggaan tästä
Control Centeristä ihan sikana. Mä inhoan Mä tykkään pelaa Mä tykkään kans Control Centeristä, se on ihan kiva. Mä tykkään, mun mielestä nää kaikki mä pitää Jos se sieltä Tää on mun jotain lemppari, du. Mut Legion Tower on selkeästi paas Control. Tästä mä tykkään, mä vaan juoksen tonne uhkaan nyt alas tonne rotkoon. Älä kuitenkaan mene liian pitkälle, ettei takautuu Lucia työnä soida. Yes, se on hyvä, kun pustit teamkilla tai sit jes, Ei, nyt sit kun menet sillalle, niin varokaa sitä niitten faraa, se yrittää heittää teiltä alas saman. Mä yritän tehdä niille saman. Tarjota tuplaa sitä vastaan, se oli ihan hirveä. Yes, välillä lagautus. Kuuluu niin. Kyllä kuuluu ihan silleen. Kyllä sit saa selvää, mut kyllä se huomaa, että se lagaa kans. Vittu mä missä se. Fuck dude. Kaikki tulee sieltä yhdessä. Holy shit, mua heitellään. Mä otettaisin hiili ihan mukavasti. Voi vittu, mä teen sen. Mulla on 14 hipaa. Pääseks mä takaisin sinne? Pitäis päästä. Usedaan. Sarja lohoppi. Vara pointti. Ei imbi Sarjalle Imbi toi melee canceli ei Para. Mitä? Reaperilla. Melee canceli ei auta Reaperilla mitään muuta kuin sä saat sen melee attakisi. Niin, mut jos se homma Kyllä se reloadi. Ei se auta, mä katoin video siitä, se on ihan yhtä nopea. Tää... Kyllä se auttaa niinku tuon näkökulmassa. Kyllä me otan sen niinku... Naturaltti, mut ihan... Joo siis joo, mut se ei anna mitään mut kun se melee attakisi. Me otan sen 3 sekunnin downtime niinku Ei vittu mä DCtin taas. Me jätään, me hoidetaan. Para tulee takaa. Niin se meni. Oikeesti? Ne yrittää osua sulla. Mä saan paran. Et kuollu vieläkään. Sillä hiilää odotas, niin se on ihan hyvä. Sen takia mä pelaan Lucia, että mä niin väliin. Soltu Winston ja Lucia tulee oikealta. Vittu mun huukit. Ei, Joo niin oot, Jesse hiilas sun. nyt mulla on taas OK. Minä? Niin mulla on ulti. Ei kun Jesse kun Aqua. Jesse kun pelasit soltua. Mä kuolin. Para ja sarja takaa. Mä työsin niitten Lucian pois. 2. Toinen Lucio kuoli myös. Pointilla. Mä oon täältä. Mun huukit on vähän tähän asti kuuluu. Mun piti painaa E. Mulla on ulti nyt. Mä mielestäni painoin Etä enkä kuuta. Mä oon Sä pelaan liikaa Jarvaa, niin painat kuuta ennen eetä. Onko tää Lucio? Ei kun on aina pakko olla Teovit, näin mitään järkeä muuta. Siis tää oli kompetitive. Tulee pointilla insta-pointilla. Mulla on ulti vielä. Ei missä pääs shiftillä ulos. Winston kuolee. Me tiedän, mutta en halua siitä pois. Hyvä minä. Nice ulti. Mulla ei ole mitään syytä lähteä siitä. Mä pitää DPS siinä. Eikä sinut tullut mitään AOE. Jos et tuli jotain AOE, sit me käytä shiftiä. Kato nyt, mun pitäis pelaa DPS. Hiljaa supperi. Double tap! Mulla on nyt kuuma. Kyllä mä pitää, otan tää. Hei tässä jää sinne kulma. Sit se vielä istuu siellä, sit kun sä tulee joku se huukkaan, sit se menee piiloon, kun ne se huukkia kuullaan. Pois se tulee siihen vuostamaan seisoo siellä. Vittu mä tapaan ne kaikki, mä ehtori ampua niitä. Mikä toi juttu tuossa Rostikin selässä on? Se on sen melee ase. No ei oo. Eikö se oo Siis- se? Ei mitään. Mikä vittu se on? Ei se ei käytä sitä mihinkään. Se on hidden Genji-ultti. Rostikin huutaa. Roudakin heittää ottaa miakaa ja se rupee kiipeä seinillä. Mä sain Mennään Winstonin ja Lucion vähän pointille. damagea. Winston ja Lucion on damagea. Mä metekään jonkun alas. Meillä on Traceri, sit tulee tuolta jostain selkään kohta. Ei. Tuo mä Mä oon niitten selässä. Joku kuoli meistä näköjään. Tarjoa pointin. Tarjotaan. Tracer takana. Pekalle. Mä olen niitä Heti takana. Roadhog down. Hei nyt mä menen mun paikkaan. Varokas Lucio, ettei sitten enää alas. Lucio melkein kolmonen Ei, sekunnin. vittu, mä osun siihen, mutta... Ei kai mä oikeesti Se kuoli siihen. Säälittävää. Joo.
Siis mä pääsin ihan ilmaiseksi noitten selkään tosta. Sekä vaan Se käy vaan pointilla, kattelet. Ei ihan pointilla, vähän voi mennä Niin, kattelee vähän tonne sivuille silleen, et... Ja mikä sitten Lucio niin Jes, et sä siitä saa niitä vedettyä alas. Lol, mä snipesin sen Razorin. Mistä se sitä on? Vähän taaksepäin. Tuo! Tässä näin. Fuck, mä melkein sais tuosta. Täältä Ui, kesken se tulee. Äiti soittaa, nyt se saa oppaa. Riittää. Ripperi tippu alas. Nice. Nice sitten. Nice. Sori, mulla ei oo shielia. Mä juok. Ei se mitään. Voit sä sammuttaa sen Tracer puolen? pointil. Mä olisin tietenkin voinut kommunikoida, että mä pääsen ultaan, mutta se oli niin hyvä paikka, että mä en ehtinyt sanoa mitään. Hiljaa vai? Traceri takaa. Tunget niitä testpoinilla rakentaa. Tracer takaa, Kyllä Tracer takaa. Tracerille ei oo ulti. Winston tulee sieltä oikealta. Noin. Ai vittu. Tää Reaper käyttää sen Mä shift, kuolin. että pääsee lähemmäs. Hogi sai mut huukattua. Mulla on ulti. Ei vittu. Älä mene liian pitkälle, Jesse. Pointilla. Ei tarvi mennä pitkään. Pointti. Mä oon tulos. Ne droppas Oh my beatin. Ne droppas beatin varakaan. Tuplas tupla niin. Tuplabiitit. Mä kuolen kyllä. Niin minäkin. Mä sain ultin sinne. Se oli niin vähän. Täällä ei oo muita damageamassa kuin minä tässä. Oli mä Hei, jätkät, ei tää mitään. Jos ne autopointit on eka kerta, kun ne saa 1% Jos ne saa sen. Ei Mä tappelen Roadon. Ei ne saa. Ei ne saa sitä. Fuck, mä kuolin Roadogille. Mä pääsin hyppiin sinne pointille koko ajan. Mä en kuollut. Oliko se siinä ihan oikeesti? Oli. Jos me saadaan ne pois sieltä, niin... That's it. En mä ajatellut päästä tuon Winstonin sisään. Voitettiin 100-0 kaikki 3 matsia. Let's go. Mä maistan raheit. Ottiko kukaan screenshotteja tai mitään? Okei. Miten me saan play of the gamea? Koska mä oon parempi. Tää musta ruutu on hyvä. Mä otin print screeni. Niin onks tää se, kun sä pöllit mut ne triple killin vai? Joo, tää on totta, mä olin hyvä. Oi Tosi hyvä tässä. Sun Mercy Emtraining on kyllä auttanut. Mitä se teekö se triple killi? Mä otan tästäkin print screeni. 37 Kattokaa noita sieluja vittu. Meikäläinen veti vittu siellä. 46 direct. No kun sä afkasit siellä, kato hiilillä. Mä afkasin tiimin keskelle hiilasin 37. Eli mun pitää mennä tonne laittaa enter result. Joo. Kumman täytyy voittaa näitä vastaan? Behavior. Very good, Siis on time, noi respectful. tippu. Me tiputettiin noin. Oho. Nää on best of Nyt one. pitäis sanoa sorry sitten. Tää on kato Pontus eri turnaa.